Ensimmäisenä yleisöpisteet lisätään Nea Riverin tämänhetkisiin pisteisiin. Hän saa yleisöltä 60 pistettä. Onnittelut Nea! Sä menit johtoon tässä vaiheessa. Toisena pistepottiaan kasvattaa Viivi. Hän saa 100 pistettä. Okei! Balladista tykätään. Onnittelut Viivi ja kärkeenhän se tomähti. Seuraavaksi yleisön antamat äänet lisätään Kosteelle. Hän saa 43 pistettä. 43 pistettä. Yes! Mitä? Koste! Okei, viesti on selvä. Tällä mennään. Onnittelut Koste, hieno ilta sulla. Nyt vuorossa on Nelli Matula. Hän saa 88 pistettä. Hieno suoritus Nelli. Yhteensä 138 pistettä. Se on tasoissa Viivin kanssa. Te olette molemmat tällä hetkellä ykkösinä. On aika paljastaa Erika Wigmanin yleisöpisteet. Hän saa 362 pistettä! Mitä täällä tapahtuu? 365 yleisöpistettä Erika Wigmanille ja kirkkaaseen johtoon tässä vaiheessa. Onnittelut Erika Wigman, onnittelu Rosemary. Aivan mielettömät pisteet, 430 tällä hetkellä. Se on kirkas johtopaikka, mutta Goldilocksin pisteet puuttuu vielä. Aivan näillä näppäilimillä meille selviää, kumpi on UMK:n voittaja ja seuraava Suomen Euroviisu-edustaja. Erika Wigman vai Goldilocks? Eli nyt tilanne on se, että Goldilocksin pitäisi saada yhteensä 431 pistettä tai enemmän voittaakseen Erika Wigmanin. Eli Goldi, yhteispistemäärä, jossa kuulet 431 tai enemmän, sä oot voittaja. Viimeisenä yleisöpisteet lisätään Goldilocksille. Yleisöäänien jälkeen hänen pistemääränsä on. Tossa on paljon kurottavaa. Yhteensä 431 tarvittais nyt. Yleisöäänien jälkeen hänen lopullinen pistemääränsä on 303 pistettä, mikä tarkoittaa, että Erika Wigman on UMK:n voittaja ja Suomen seuraava Euroviisu-edustaja.
Wikman, onnittelut Rosbergin säveltäjäperhe. Te olette tehneet sen, te sävelsitte Euroviisun. Eerika, sä exitit Euroviisun. I komme lähtee Sveitsiin.